en kyllä voi kertoa poliisille tuttuutta. Kuulepa Paavo, minä olen täällä asunnossa ihan vaan lastenvahtina, Markku. Kyllä mun täytyy tarkistaa tilanne. Ei, siis Markku, mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Yksi lapsi on sidottuna keittiön pöytään ja toinen on lukittu parvekkeelle pakkaseen. Tuu äkkiä sisälle ennen kuin jäävyt elävältä. Onneksi sä poliisissa täällä tulit pelastamaan meidät. Hetkonen, onko täällä Fortnite? Justiinsa oli itsekin testaamassa. Nyt tämä on poliisin käsky. Kukaan ei liiku minnekään. Nyt te saatte päättää. Vienkö murhaaja Markun vankilaan? Vai pelataanko pari erää Fortnitea?